osoituksena konkreettisesta yhteisestä tahdosta ja tekemisestä kiertotalouden eteen, niin tämä päivä siis rakentuu sillä tavalla, että meillä on eri sessioita, joilla on omat puheenjohtajansa, joista seuraava on Juha Laurila Infralta. Juha luotsaa seuraavan sessio eteenpäin puhujien kanssa, ja minä en viisastele enempää. Joten Juha, ole hyvä ja ala. Yes, kiitoksia. Tosiaan Laurila Juha ja Infra ry. Mulla on tässä kolme hyvää esitystä, ja sen jälkeen mulla on lista vaikeita kysymyksiä näille esiintyjille, joihin katsotaan, saadaanko vastaus. Aika tiivis aikataulu. Mulla on alussa tämmöinen pieni tämmöinen johdatus, että mitä on infrarakentaminen. Nyt ensimmäinen, niin avatkaa kaikki se Slidoo, ja siellä on kaksi tai ensin pari kysymystä ja saatte pari numerofaktaa takaraivoon muhimaa, mitä infrarakentaminen, mikä sen osuus on ja kuinka se jakaantuu eri tilaajien välillä, mutta lähdetään siitä osuudesta. Jees, samaan aikaan näette, että kuinka vastaukset jakaantuu. Mulla ei aika riitä siihen, että en mä sitä teille näytä. Menee liikaa. Mulla on 5 minuuttia aikaa, niin menee liikaa siihen säätämiseen. Niin näette siinä omassa slaiduussa, miten ne vastaukset jakaantuu. Ja kaikki on näköjään mennyt tuohon mun miinaan, mikä on laitettu. Eli infrarakentaminen, niin se edustaa kokonaissumma, mitä pyöritellään, niin se on vajaa 7 miljardia. Se on noin 20%. Tarkka luku on 19,4. Et aika usein me infrarakentamassa jäädään paitsioon ja vähän keskitytään siihen talopuolelle, mutta me edustetaan tosiaan sitä 20% ja ollaan sinänsä merkittävä palikka rakentamisen kokonaisuutta. Saat laittaa seuraavan kysymyksen vaan. Jes, seuraava kysymys on siitä slaiduussa, että miten ne jakautuu eri tilaajien välillä. Eli itse laitan tuosta nyt sen oikean vastauksen. Niin, miten jakaantuu? Eli mikä on valtion osuus tuosta infrarakentamisen potista? Jes, suurin osa 40-65. 40% näyttää olevan selkeästi johdolla. Mutta sekin tulee aika monelle yllätyksenä. Julkisen paketti on kokonaisuudessa se 60%, mutta kuntasektorilla on se 40%, valtioväylä 20%. Voi olla huonosti asetettu kysymys, mutta saipa tehdä tasannossa. Julkisella 60%, yksityisellä 40%. Hyvä muistaa muistisääntö tietovisoihin muistettavaksi, että 40-40-20. Sitten jos lähdetään vähän katsomaan niitä, minkälaisessa kentässä me toimitaan, niin katsotaan ensin sitä väyläkokonaisuutta 20%, niin siellä me ala taistelee tämän korjausvelan kanssa, joka nykyisellä rahoitustasolla koko ajan vaan kasvaa. Ja samaan aikaan, mitä meidän pitäisi pystyä vastaamaan näihin tuleviin liikenteen haasteisiin. Eli miten me vastataan, pitää olla uusia tapoja liikkua, joukkoliikenne pitää kasvattaa, mutta samaan aikaan meidän tieverkko, koko väyläverkko tulee alaspäin. Jotain pientä valoa uusi hallitus antoi, mutta kuitenkaan ei riittävää, että meidän pitää saada tämä korjausvelka kasvamaan. Sitten jos lähdetään katsomaan sitä, että miten se kuntasektorilla näyttäytyy infrarakentajan silmin, minkälainen se kuntatilaaja on, niin sielläkin me ollaan aika isossa muutoksessa. Eli väki pakkautuu tänne kasvukeskuksiin, samalla nämä nuoret ja veronmaksajat pakkautuu keskuksiin, ja muuttotappia-alueet on aika valtaosa Suomesta. No, infrarakentajan näkökulmasta tämä näyttäytyy sillä tavalla, että kasvukeskuksissa
on paljon, niin rakennetaan paljon, paljon tämmöisiä megahankkeita, kuten infrarakentajan ylpeys, länsimetro tai raidejokeri, kehärata, Tampereen ratikka, ehkä joskus Turun ratikka. Nämä on siellä kasvukeskuksissa ja sitten tuolla muuttotappioalueilla, niin se on sitä olemassa olevan kannan hengissä pitämistä ja taistelua sitä rappeutumaan vastaan, jos ei sinne saada niin kuin parempaa, enemmän rahaa ja pystytään niin kuin sitä pitämään yllä. Tuossa niin kuin lyhyesti vaan nopeasti, että miltä tämä niin kuin maailma näyttäytyy infrarakentajan silmin, mitä se infra tarkoittaa ja miten se vaikuttaa. Nyt jos nopeasti yhdellä esimerkillä niin kuin päästetään asiantuntijat ääneen, niin asfalttipuolelta, mitä me ollaan niin kuin mietitty, mitä se kiertotalous täällä tarkoittaa, mitä on ne toimet, mitä me niin kuin infran jäsenet pystytään tehdä, miten me ollaan kehitetty sitä omaa toimintaa. Tässä nyt tietysti lähdetään siitä hiilijalanjäljen pienentämisestä, mutta täällä on aika suora linkki siihen kiertotalouteen. Et se lähtee tietysti siitä, että asfalttipuolella niin se vanhan asfaltin uudelleenkäyttö tai kierrättäminen takaisin siihen asfalttiin, niin se on niin kuin se keskeisin. Ja se on niin kuin aika hyvä esimerkki tavallaan tästä niin kuin nykyajan haasteesta, minkä kanssa me taistellaan. Eli asfalttirohojen hyödyntäminen uudelleen asfaltissa, niin se on otettu hyvin huomioon normeissa. Sillä on tiukat säännöt, sitä on tutkittu aika paljon, mutta siltikään me ei pystytä sitä hyödyntämään niin paljon kuin me voitaisiin sitä hyödyntää normien puitteissa. Eli syystä tai toisesta meidän siinä kiertotalousrinkulassa on pikku lovi, että se ei niinku kierrä. Sitä halutaan estää sen kieltämistä tai estää sitä kierrätystä syystä tai toisesta. Ja tämän tunnin aikana niin mulla on varmaan vastaus siihen, että miten me tämä niinku probleema ratkaistaan, että puhujille niinku puhujille vähän painetta. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että nyt näin niin kuin toiminnanharjoittajat heittää sen pallon muualle, vaan meillä on oma vastuu tässä kokonaisuudessa ja tavallaan kokonaisuudessa yhdessä pitää miettiä, että miten me saadaan tämä paremmin toimimaan. Jes, mutta lähdetään liikkeelle, päästetään asiantuntijat ääneen. Ensimmäisenä taisi olla Pieksämä Jani Rudukselta, tulee kertomaan tavallaan niistä pullonkauloista ja haasteista, mitä niin kuin siellä arjessa kohtaa.